Olimme yhden yön pikkuserkkuni Lauri Pullisen talossa ja seuraavana päivänä sitten meidät vietiin Summaan. Summa oli juuri murtunut ja rintama oli vetäytynyt jo taaksepäin. Siellä oli 4. rajakomppania, jonka harvennettuihin riveihin me sitten joudumme, me pojat, Andrean pojat. Olimme siellä 2-3 päivää. Toisen päivän illalla naapuri hyökkäsi tankkien tukemana urata huutain. Ja me saimme jo käskyn pistimet päälle. Villuiset, nälkäiset, sotakoulutusta vailla olevat pojat. Olen Yrjö Ilmari Koppinen, sanotaan Ilmariksi, kun isä oli Yrjö, syntynyt Raumalla vuonna 1918 tammikuussa. Niin, isäni oli matematiikan opettaja seminaarissa ja äiti oli kansakoulunopettaja, mutta äitini kuoli, kun minä olin 6-vuotias ja isä, kun minä olin 12-vuotias. Jäin orvoksi siis 12-vuotiaana. Olin veljeni kanssa, joka oli 4 vuotta nuorempi, niin 3 eri hoitajan hoidossa molemmat pääsimme ylioppilaaksi. Tämä aika hyvässä hoidossa olimme. Miten muistan käskyn mennä meristökouluun, niin se oli talvisodan aikaa. Ja silloin kun talvisota oli syttynyt, olin alikersanttina kouluttamassa merivoiman alokkaita Suomen linnassa. Sitten siellä, kun se päättyi talvisodan, sehän päättyi maaliskuun 13. päivä, niin silloin meidät oli kutsuttu saliin kaikki. Ja majuri, joka oli koulun johtaja, kertoi rauhan tulosta, mutta hänen silmänsä kostuivat, kun hän puhui niistä menetyksistä, mitä sitten rauhan ehdossa oli. Hän sanoi niin, että nyt kun tulee rauha, niin ottakaa ihan tosissanne opetus. Ja näin sitä jatkettiin sitten aivan toukokuun loppuun asti. Liityin Rehyliittoon lähes heti koulun jälkeen. En muista, oliko se toukokuussa vai marraskuussa, mutta vuonna 1940 joka tapauksessa Rauman Rehyliittoon. Syy siihen, miksi halusin liittyä, on ilman muuta isämaallisuus. Liiton toiminnassa koko elämän aikana, niin tietysti se on väärin sanottuna, koska liityin 40 ja elämä jatkuu vielä. Antti Henttonen, kurssi 59, joka toimi heinäkuusta marraskuuhun vuonna 1944. Kotipitäjässäni Andreassa oli hyvin aktiivinen suojeluskunta, johon kuuluivat kaikki nuorehkot miehet, isännät ja rengitkin. Jopa kotikylässä oli sellainen talo, jossa renki oli alikersantti ja isäntä sotamies. Että isäntä komensi renkiä arkisin ja renki isäntä pyhäisin harjoituksissa. Minä kun täytin 17 vuotta, niin ilmoittauduin ja kävin sitten
kevätrospuuton aikana kaksiviikkoisen alokaskurssin. Se oli lähinnä suljettuja harjoituksia, joita ei tarvinnut sitten tosioloissa taakse poistumiskomentojineen. En osaa verrata rauhanajan koulutukseen, kun en ole sitä kokenut, mutta joskus tuntui siltä, että ei meitä koulutettu sodan johtajiksi, vaan oli liian paljon suljettuja harjoituksia, eksiisiä. No, hieman ihmetytti se, että kun junalla menimme muutaman päivän sisälle eri puolilta rintamia, nuoret miehet kokoontuivat niin Isaloon, niin meidät heti juoksutettiin rautatieasemalta kasarmille, väsyneet korvesta tulleet taistelijat. Tuntui siltä, että ei koulun johto oikein tajunnut tilannetta. Olisi meinut antaa sen verran arvoa, että olisimme saaneet kävellä sen matkan. No, me olimme heinäkuun alusta marraskuun puoliväliin. Olimme Niinisalossa koulutettavina. Sitten tuli yhtäkkiä käsky, tieto, että ei ylennetäkään. Valvontakomissio on ilmoittanut, että Suomen upseerivahvuus ei kaipaa lisäyksiä. Ja niin me olimme upseerikokeilaina 4 vuotta. Kunnes sitten 1948 Pariisin rauhan jälkeen valvontakomissio poistui ja vaivihkaa meidät sitten ylennettiin ilman suurempaa julkisuutta vänrikeiksi. Se lienee ehkä armeijamme pisimpiä kokelasaikoja. Olen Yrjö Suuniittu, kotoisin Tampereelta, mutta lähtöisin kyllä Pohjois-Savosta, Iisalmesta. Ja olin silloin varusmiespalveluksessa, niin olin aliupseerikoulussa ja puolikurssilta ylennettiin. Tiedettiin jo, että ylennetään ne, jotka komennetaan RUK:hon taikka UK:hon silloin, niin korpraaleiksi. Mä läksin korpraalina sitten Haminaan. Kun minä tulin Tampereelle, niin oli luonnollista, että Kuopion kerhon jälkeen minä liityin Tampereen reserviupseerikerhoon. Täytyy sanoa, että Tampereella vähän katsottiin joskus vähän kierron. Meidän ilmoituksia esimerkiksi vääristeltiin. Me ainakin tulimme siihen tulokseen. Mä et voi todistaa mitään, mutta tulimme siihen tulokseen, että tahallaan jätettiin kokoontumispaikasta aika pois tai paikka pois tai joku muu, että se sekoitti sitä toimintaa jonkun verran. Keuskaan ei tarvinnut kieltää niin kuin Pietari Hiilivalkealla, että kaikki aina on voinut pitää lippua korkealla ja tunnustaa sen väriä. Pariisin rauhansopimuksessa kiellettiin tosiaankin sotilaallisen koulutuksen antaminen ja muistan, kun ensimmäisen kerran vuonna 1953 Tampereen kerho suoritti marssin sankarihaudalle, siis rivistönä. Niin siitä keskusteltiin hallituksessa silloin paljon, että voidaanko me rivistönä marssia, että onko se rauhansopimuksen vastasta, mutta siitä huolimatta niin me päätimme, että me marssimme. Ja mutta esimerkiksi komennot tapahtui sillä tavalla, että vaikka rivistönä mentiin, niin komentaja komensi sitten liikkeelle, ei siis tahdissa marssi. Se nyt oli. Kyllähän meillä tietysti oli käsikranaatinheitto, joka oli markkeerattu. Sitten piti kirjoituksiin kirjoittaa, kun kilpailuselostuksia oli, niin että painonheitto tai joku tämmöinen. Että emme voineet sanoa suoraan, että markkeeramme käsikranaatinheittoa. Että kyllähän siellä tietysti tämmöisiä kohtia piti ottaa huomioon. Mutta urheiluammunta, kun vapautettiin, se oli 50-luvun alussa muistaakseni, niin sitä nyt saatiin harrastaa kuitenkin. Hallituksessa keskusteltiin aina hyvin voimakkaasti, että onko tässä nyt semmoista, että joudumme lehtien palstoille. Niin kirjoittelu oli sitten vähän sellaista irvailevaa ja
väheksyvää ja vähän muutakin tämän tyylistä, mutta no, ei hän haukku pahateita. Ei se muuta kuin antaa mennä toista korvasta siellä ja toisesta ulos. Kari Vilamo, kurssi 115 vuonna 1964. Reserviupseerikoulutukseen valinta tapahtui käytännössä jo ennen aliupseerikouluun menoa, koska aliupseerikoulu oli jaettu kolmeen linjaan. Yleislinja, jolta käytännössä katsoen koko linja komennettiin reserviupseerikouluun. Tuliasemalinja, josta vain pieni osa lähti reserviupseerikouluun. Ja viestilinja, josta lähti yksi tai kaksi miestä reserviupseerikouluun. Minut oli määrätty yleislinjalle ja näin ollen tiesin jo etukäteen, että jos sen pahemmin möhli, niin minut valitaan ilman muuta reserviupseeri koulutettavaksi. Reserviupseeritoiminnassa mielestäni merkittävin muutos on tapahtunut suhtautumiseen sotilaallisen ammattitiedon ja taidon kehittämiseen. Alkuunhan silloin kun 60-luvun lopulla tulin mukaan toimintaan, niin tämän tyyppinen toiminta oli rauhansopimuksen nojalla kielletty. Ainoastaan puolustusvoimat sai antaa sotilaallista koulutusta. Reservin upseeriston piirissä käytiin kovaakin keskustelua niin esitelmien kuin lehtikirjoitusten muodossa 60-luvun puolivälissä. Millä tavoin kertausharjoituksia voitaisiin lisätä, millä tavoin reserviläisten vapaaehtoisuutta voitaisiin hyödyntää sotilaskoulutuksessa. Tämä johti oman kerhoni puitteissa siihen, että sotilaspiirin kortistusta voidaan valita sopivaksi katsottavia kenttätykistöupseereita jatkokoulutettavaksi vapaaehtoiselta pohjalta. Tämä toiminta hipoi niin sanotusti laillisuuden rajoja, vaikka sillä olikin hiljainen hyväksyntä puolustusvoimaan johdon taholta. Kerhon jäsenet osallistuvat koulutukseen. Itse koulutuksen hoiti tykistökoulun vapaaehtoinen opettajakunta sekä vapaaehtoiset oppilasupseerit. Tämä toiminta onnistuttiin pitämään niin hyvin salassa, että mitään ulkopuolisten suorittamia tiedusteluja ei minun tietääkseni kohdistunut tähän toimintaan ennen kuin 70-luvulle tultaessa. Jostakin oli vuotanut tiedot koulutusohjelmastamme Yleisradioon. Toimittajalla oli käsissään kurssimme ohjelma ja kurssilaisten nimet. Onneksi meillä oli kuitenkin hyvät yhteydet Yleisradioon ja onnistuimme hävittämään kyseiset paperit. Se, että olen innolla ollut mukana reserviupseeritoiminnassa, johtuu varmasti siitä, että meillä kenttätykistökerhossa oli siinä vaiheessa, kun liityin toimintaan mukaan, johto, joka ymmärsi, että nuoret halusivat toimintaa, eivät kuunnella esitelmiä, eivätkä istua mukavassa seurassa iltaa. Leila Kaleva, täydennyskurssi 7/238 vuonna 2011. Mä kävin naisten vapaaehtoisen asepalveluksen heti lukion jälkeen, eli vuonna 1995 lokakuussa aloitin palveluksen ja päätin hakea palvelukseen oikeastaan sen takia, että mua kiinnosti tekniikka. Ja se oli tietyllä tavalla semmoinen luonteva vaihe, että lukion jälkeen käy armeijaan. No, kyllähän se sillä tavalla mielenkiintoista oli, kun sattumoisin silloin oli just ensimmäinen saapumiserä, johon naisia tuli, niin siinä oli varmaan kaikilla vähän sellaista jännitystä ilmassa. No, siellä oli kyllä kouluttajia, ehkä laidasta laitaan tuli törmättyä siinä varusmiespalveluksen aikana. Ja osalle se oli semmoinen erittäinkin positiivinen asia, että sinne nyt naisia tulee ja he oli kannustavia ja iloisia, mutta kyllä sitten oli näitäkin, joille ehkä se oli hankalampi paikka. Mutta pääsääntöisesti kyllä hyvin suhtautuivat ja uuttahan se oli kaikille.
se oli mielenkiintoista aikaa se 90-luvun reserviläistoiminta siinä mielessä, että kun Pariisin rauhansopimuksen lakattua Neuvostoliiton hajottua, niin tietysti vapaaehtoisen maanpuolustuksella aukesi täysin uusi kenttä. Ja se oli sellaista kokeilun aikaa, tämä 90-luvun koulutus. Oikeastaan se porukkahenki siinä ja se mutkattomuus, että tehdään yhdessä ja tehdään porukalla, niin se oli kaikista hienointa. Että Suomen puolustaminen on tärkeä asia. Ja se veteraanien tekemä hieno saavutus, että Suomi pysyi itsenäisenä, on sen arvoinen, että sitä Suomea myös jatkossa puolustetaan. Kun on ollut parikymmentä vuotta tässä vapaaehtoisen maanpuolustuksen kentässä mukana, niin on ollut hieno ja mielenkiintoinen seurata myös sitä muutosta, mikä siinä on tapahtunut. 90-luvulla tietysti se toiminta oli aika paljon erilaista ja vapaampaa, ja tietysti sitten opiskelijaporukoissa se innovatiivisuus kukkii siten, että tehdään sitä, mitä huvittaa. Mutta olen kuullut tarinoita myös 80-luvulta, silloin kun ei ollut mitään säätelyä. Että kyllä silloin 80-luvullakin käsittääkseni on ollut aika paljon ihan ammuntatoimintaa ja erilaista sotilaallista koulutusta, mutta eihän silloin mitään puitteita ollut tai mitään muodollista raamia, jonka sisällä näitä olisi tehty. MPK:n tulo mukaan tähän kenttään omana toimijana on tuonut systemaattisuutta siihen, että miten asioita järjestetään ja tuonut sen raami, johon voidaan tukeutua silloin, kun toimintaa järjestetään. Toisaalta se on aiheuttanut sitä, että paikotellen liikaakin on tullut byrokratia. Aika harvoin byrokratia ja hauska sanat esiintyy yhdessä. Ja se on semmoinen, mitä 90-luvulla ei ehkä sitten juurikaan ollut, että silloin vaan tehtiin ja järjestettiin. Ja nyt ehkä on sitten enemmän sitä puitetta. Kyllä mä oon kuullut kentältä valitusta, että paikotellen se on johtanut jopa siihen, että toiminnasta jää pitkän linjan aktiivisia ihmisiä pois sen takia, että he ei viitsi sitä byrokratiaa. Se ei viitsi sitä semmoista hankaloittamista, mitä tämmöinen liian tiukka systeemi tuo mukanaan. Tietysti tärkeintä on se, että toimintaa on ja aktiivisia ihmisiä on. Olen käynyt reservipsarikouluun talvella vuonna 1991-1992. Kurssin numero oli 197 Kiila. Ilmeisesti reservipsariliitto teki hyvää rekrytointia Haminassa jo silloin, koska itse liityin Haminaan, tai siis reservipsariliitto juuri Haminassa tämän rekrytilaisuuden jälkeen. Eli olen siitä asti ollut sitten Suomen reservipsariliiton jäsen. Mä uskon, että sillä on suuri merkitys, että tavallaan on käynyt tämän eri tehtäväkentät ihan sieltä ruohonjuuritasolta tänne liiton puheenjohtajaksi asti. Että kyllä mä väitän, että siinä näkee sen toiminnan, mitä se on yhdistystasolla, näkee mitä se tapahtuma, mitä se toiminta on piiritasolla, jolloin se antaa niin kuin ihan erilaiset edellytykset toimia liiton puheenjohtajana. Sä tiedät, mitä se perusarki siellä yhdistyksessä on, miten siellä tarvii niin kuin toimia, jotta sen jäsenkunnan saa motivoitua ja toimivaa aktiivisesti. Ja sitten myös sen piiritason ymmärtäminen on tärkeä tässä meidän organisaatiossa, kun kuitenkin ollaan liittopiiri ja yhdistysorganisaatio, kolmen tason organisaatio. Kysymys liiton visiosta on hyvin ajankohtainen, sillä ollaan just parhaillaan päivittämässä meidän kolmivuotissuunnitelmaa, meidän strategiaa vuosille 2017-2019. Ennen kaikkea me halutaan olla reserviupseereiden yhdysside ja edunvalvontajärjestö, sellainen järjestö, että meihin halutaan liittyä. Meidän tavoite on, että 35% suomalaisista reserviupseereista on meidän järjestön jäsen. Välttämättä meidän tunnettuus ei ole niin suurta, mitä se voisi olla, mutta kuitenkin se julkisuuskuva sen takana on hyvä. Me ollaan poliittisesti sitoutumaton järjestö, ja se mun mielestä näkyy hyvin myös meidän toiminnassa. Me ei lähdetä ryvettymään tavallaan semmoisissa poliittisissa kysymyksissä, vaan me aina ajatellaan näitä meidän asioita tämän reserviupseeriuden kannalta. Ukkoontumiselta vältytään sillä, että me aktivoidaan meidän nuoria. Tämä on tänä päivänä äärettömän haastava kysymys siinä mielessä, että me kilpaillaan tavallaan siitä vapaa-ajasta muiden harrastusten kanssa.
Mä uskon, että Suomen reservipsiliitolla on ihan hyvä tulevaisuus odotettavissa. Meidän maailmanpoliittinen tilanne on muuttunut siihen suuntaan, että entistä enemmän arvostetaan vapaaehtoistyötä, arvostetaan myös sitä vapaaehtoista maanpuolustustyötä. Meidän ei tarvitse perustella tänä päivänä, minkä takia tätä työtä tehdään. Sisäisestä toiminnasta, niin meillä on paljon kerhoja, mitkä toimii passiivisesti. Ja se tietysti vaikuttaa siihen, että niiden yhdistysten jäsenet, vaikka he haluaisikin ehkä olla mukana toiminnassa, niin jos ei kerho sitä järjestä, niin heillä ei ole tavallaan mahdollisuutta olla mukana siinä toiminnassa. Se on semmoinen asia, mihin meidän ehdottomasti pitää panostaa tulevaisuudessa. No, jokaisen reserviupseerin pitäisi kuulua liittoon sen takia, että tämä on äärettömän hauskaa toimintaa. Mikään muu organisaatio ei luo tällaista verkostoitumismahdollisuutta, mitä reserviupseerin liitto tarjoaa. Tämä on vaan siitä jäsenistä kiinni, miten hyvin me ymmärretään tämä asia ja lähdetään sitä toteuttamaan tulevaisuudessa. Tuleville reserviupseereille haluan sanoa sen, että on tärkeää kuulua yhteiseen samanhenkiseen porukkaan. Suomen reserviupseerin liitto antaa tähän mahdollisuudet. Mä pyydän, että lähdette mukaan tähän toimintaan avoimin mielin. Täällä on hyviä ystäviä, täällä on hienoja tapahtumia, upeita tilaisuuksia. Te tulette ihan varmasti saamaan tästä enemmän irti kuin mitä uskoisittekaan. Rohkeasti mukaan, tämä on hienoa toimintaa. Mä haluan toivottaa kaikille määrättömän hyvää juhlavuotta. Suomen reserviupseerien liitto on vanha perinteinen järjestö, perustettu vuonna 1931 ja tänä vuonna täytetään tosiaan 85 vuotta. On hieno kuulua tähän porukkaan. Mä toivon, että myös te arvostatte tätä liiton toimintaa ja pysytte mukana toiminnassa nyt ja tulevaisuudessa.